Hei, nyt valmistellaan kuule kesäkauteen venettä, eli tässä on Jon Boat ja mä oon jonkun kerran käynyt tuolla Oulujoella nyt veneilemässä. Mulla on ollut soutuvene käytössä ja siinä on ollut tää keulakoneen pohjalevy kiinni. Eli keulakoneen voi kiinteästi kiinnittää veneeseen tai sitten se voi laittaa tämmöisellä levyllä. Eli tää on semmonen pikakiinnitysjalaka, joka helpottaa sen keulakoneen irrotusta. Sä voit irrottaa sen ja ottaa auton mukaan. Ja se oli hauska huomata, kun on ajanut soutuveneellä ja sitten oli nyt tää Jon Boat, niin siinä on ihan valtava ero, miten se keulakone jaksaa vetää tai työntää. Miten se nyt sanotaan? Tässähän se vetää, mutta se tavallaan työntää. Eli tässä Jon Boatissa on tasainen pohja ja tasainen perä. Ja se ei ole ollenkaan semmoinen niin virtaviivainen samalla kuin tuo soutuvene. Niin tää ei kulje niin nopeaa. Mutta mä ajattelin, että kokeillaan kesällä jossakin järvellä, että kuinka paljon nopeampi se soutuvene on keulakoneen kanssa kuin tämä Jon Boat. Mutta semmoinen ero näissä on, että sitten oikeasti kun kalastaan isoja kaloja ja mielellään kalastaa seisaltaan, niin soutuveneessä mä en seisaltaan tykkää kalastaa. Se on vähän hazardia hommaa ja tämä Jon Boat on paljon parempi siihen. Tässä on mukava seisaltaan kalastaa, se tuntuu turvalliselta ja tämä on enemmän niin hauen kalastukseen, mutta sitten tuohon siianpilkintään ja muuhun, kun virtaveissa paljon ollaan niin virrassa paikallaan, niin se soutuvene on parempi siihen. Mutta mä ajattelin, että viritellään nyt tätä vähän. Mä vuosi sitten maalasin tämän. Katsotaan nyt, miten maalipinnat on pysynyt ja sitä ei koskaan etukäteen tiedä, miten maalipinta pysyy. Mutta katsotaan nyt, miltä se näyttää ja mistä maalipinta on kulunut ja miksi. No tässä nyt on yksi hyvinkin selkeä kohta, eli tämä vene ei ole ihan tuolla stopparia vasten kiinni, mutta tässä on ollut kuormaliina, tässä näin. Leviämpi liina ollut ja se on ollut hiekkainen ja märkä. Lapissa käytiin kalassa, muutama reissukin on tullut siellä viime kesänä ja se on sitten kuoppasella tiellä hioutunut tuo maalipinta tuosta pois. Mutta se nyt ei haittaa. Täällä on sitten muutamia jälkiä pohjassa. Sieltä on maalipinta lähtenyt ja tuossa reunassa on. Sehän kannattaisi tämmöinen vene aina hiekka puhaltaa, jos lähtee uudelleen maalaamaan, mutta se on kallista ja mulla ei ole laitteita siihen, niin en sitten sitä lähtenyt tekemään. Mulla oli ehkä ajatuksena enemmän vaan vaihtaa tämän veneen väriä. Kyllähän se nyt, jos ulkoapäin katsotaan, niin ei se ole vihreä, kyllä se on musta. Mutta sitten pohja. Pohjasta on maali kulunut täältä pois. Ihan sen takia, kun sitä on veetty vähän hiekkaa pitkin ja kallioita ja kivikkoja pitkin. Jossakin vaiheessa tähän kulluu läpi ja tulee reikä ja sitten vene alkaa vuotaa ja sitten mietitään, että miten se kannattaisi korjata. Eli tänne kannattaisi jotkut kulutusmuovit laittaa pohjaan, mutta mä en tiedä millä se pyssyy. Ja sitten jos tuohon lähtee tekemään reijän, että laittaa sen ruuveilla kiinni, niin onko se sitten hyvä, en tiedä. Mutta kannattaisi laittaa kulutusmuovit tänne ehdottomasti. Tuossa on sitten ollut perämoottori paikallaan, siihen on tullut vähän kulumaa tuonne. Täällä on jälkiä sen takia, koska hankaimissa nämä ruuvin päät on raapinut tuonne. Tässä etuosalla ei ole paljon kuljettu, siellä on ihan muutamia jälkiä kulumassa ja se näyttää kyllä hyvältä. Ja täälläkin nuo vanerit on tuolla pohjassa suojana, niin siellä ei ole jälkiä. Tuossa on vähän jotain taas. Niin no siitäkin on mennyt kuormaliina yli. Mutta tässä olisi nyt seuraava homma, eli meidän pitäisi vaihtaa tämän vinssin tilalle sähköinen vinssi. Ja en muuten sitä tekisi, mutta hyvin monesti tarvii kaveria, kun nostaa venettä ylös, koska monesti jonkun pitäisi olla veivaamassa ja sitten itse tuolla perässä vähän niin kuin ohjailemassa venettä, jos sattuu tuulemaan, niin se kääntyy se vene ja se ei oikein ikinä ole kohdillaan. Päätin sitten ostaa tämmöisen. Eli Strong Power on merkki, eli merkki ihan täysin kiinalainen, koska jos kirjoitat Googleen 907 kg langaton vinssi, niin sieltä löytyy 70 erilaista merkkiä. Ulkonäöllä ihan täysin samanlaisia vinssejä kaikki, mutta niissä on sitten eri tarrat laitettu tuonne päälle. Eli kirjoita Googleen 907 kg langaton vinssi, niin sieltä löytyy. Ja näitä on, joka kaupalla on tosiaan omat tarrat ja täysin samoja tuotteita todennäköisesti kyseessä. Katsotaan mitä siellä on sisällä. Siinä on ohjekirjoja, ruuveja. Siellä on tuo koukku. Jotakin kaapeleita ja täällä on itse vinssi. Näin. Tuossa on sitten tämmöistä Dynema-narua ostin myöskin samaan aikaan. Tää maksaa joku 20, tässä on 10 metriä. Mä todennäköisesti vaihan tuon vaijerin tilalle koska tuota on ehkä mukavampi käsitellä. Eli tää on pulteilla kiinni tää
käsikäyttöinen vinssi. Ja senhän voisi jättää periaatteessa tähän. Mä vähän sitä mietin, että jätänkö sen tuohon, koska jos se mahtuu olemaan sinne, niin sitä ei ole mitään haittaa. Mutta pitää katsoa, minkälainen täällä on tuo kiinnityssysteemi, että sehän saattaisi tuohon jotenkin mahtua, jos tuon ottaa irti tosta, niin tuossa olisi varmaan tilaa sitten sille. Eli jos akku loppuu, niin kuitenkin on manuaalivinssi aina tuolla paikalla. Täällä on hyvä, kun täällä on ohjeessa lukee, että saatavilla on monia vinssin kiinnityspaketteja, jotka hyödyntävät samaa pulttikuviota. Jos käytät asennuslevyä, on erittäin tärkeää, että vinssi kiinnitetään tasaiseen pintaan. Nämä käyttöohjeet taas tämmöiset, että on 10 tuotetta ja 1 ohje. Eli tästä ei ole kauheasti hyötyä. Kunhan katsoo, että rumpu pyörii oikeaan suuntaan ja sähköt vettää oikein, niin sitten oikeastaan mulla ei ole mitään merkitystä. Forget in Kaina. Rakennettu Kainuussa. Eikö se olikin Kiina? Täällä on sitten jotakin kaapeleita. Kaukosäädin. No siinä ei ole montaa nappia. Meinasin ostaa semmosen langallisen. Mutta mä ajattelin, että mä koitan luottaa tähän vähän sen kuitenkin. Mulla on aina 2 akkua mukana vähintään, kun mä kalastan venneillä. Eli mulla on keulakoneen ja live-luotaimen akut. Ja jos ei live-luotainta ole tai keulakonetta, kuitenkin aina 1 akku vähintään on, niin sieltä saa sitten virran tähän vinssille. Eli akku pitää viedä tuonne auton peräkonttiin joka tapauksessa veneestä. Mä voin sieltä vettää kaapelit sitten tälle vinssille. Sitten kun mä peruutan railerin tuohon rampille, niin mulla on vinssissä virta ja ei muuta kuin vene siihen. Ja en tiedä toimiiko, mutta lähdetään kokeilemaan. Lyhyemmät johot menee todennäköisesti akulle. Näin. Tämä voidaan kiinnittää tuonne auton peräkonttiin johonkin sinne reunaan. Ja sitten sieltä tulee johot, jotka menee tuonne vinssille. Ja tähänkin voidaan laittaa vielä semmoiset pikaliittimet, että se on näppärä käyttöä. Ajatus on kuitenkin sitä vaan niin käytetään hetken aikaa ja sitten johot kerätään takaisin tuonne auton peräkonttiin. Mutta kun lykkää paikalle ja sitten irti ja piuhat autoon ja menoksi. Mä mietin, että mä olisin tämän lenkin rälläkönyt pois ja tehnyt tuohon reijät. Mutta tässä Vinssantessa on nyt jo ollut se ongelma, että kun tämä naru tulee täältä yläpuolelta, se kulkee tämän kumitallan yli tässä, niin se tekee tommosen uran tuonne. Ja nyt jos me vedetään vaijeri tästä, niin sehän leikkaa tämän kokonaan halki. Se kuluttaa sitä vaijeria. Kuka voittaa? Ei siinä voita kukaan, sitä mitään hyötyä. Tämäkin on joskus hitsattu. Tässä on ollut isompi vene. Tää on todennäköisesti mennyt suoraan. Eli sen takia se nyt tekee tämmöisen mutkan. Mutta jos me laitetaan se vaikka tänne alle. Näin. Pistää se tuohon. Tuolla on melkein reikäkin jo valmiit. Pistään tähän tää vinssi. Sitten se tulee tuolta. Tulee vähän matalalta. Väärässä kulmassa, mutta mä uskon, että me kuitenkin saadaan tällä liikkeelle tuo vene, jos se on täällä. Se pitäisi olla melkein näin korkealla, että se tulisi niinku suoraan tuo veto ja ilman, että se tekee tähän mitään uria. Kyllä me pistää se tänne alle. Mä uskon, että sitä on apua kuitenkin sen verran, mitä me tässä tarvitaan apua tältä vinssiltä. Silloin se voi olla parasta, se on täällä. Tässäkään ei ole periaatteessa jonpootissa kiinnityspistettä vinssille ollenkaan. Tai tuolle koukulle. Että veneessä se saisi olla täällä alempana, silloin se tulisi suoraan. Mä nyt on tuosta kahvasta vetänyt, koska se on ollut ainut paikka, mistä saa kiinni tuon koukun. Siinäkin on tuo penkki vielä tuossa, niin sitten ei pääse. No eikö otetaan se tähän. Pistän tähän etureunaan tää vinssi. Kyllä sitä nyt jotakin hyötyä varmasti on. Mä mittailen vähän paikkoja reijille ja teen reijät tuohon. Porailen täältä puolelta reijät ja katsotaan sitten, että miten meillä vinssi sopii paikalle ja sitten aletaan asentaa sähköjä. Laitetaan johot paikalle. Tää on kyllä niin nopea ja helppo laittaa, varmaan voisi kuvitella, että se ei paljon sähkömiestä tarvita. Nyt siellä on reijät, 8 millin reijät. Tässä tuli mukana tämän mittaiset pultit, mutta eihän nämä mihinkään riitä. Pistin tommoset pidemmät nyt ja tässä on tämmönen pelti. Pelti piti käyttää pois. En olisi muuten saanut tätä pulttia tänne, mutta tuo toinen pultti kyllä meni tuosta noin vierestä. Se joko irrottaa ruuvit tuolta ja käyttää pellin pois ja pistää pultin ja sitten pelti takas.
Lähdetääpä ruuvailemaan sitä tuonne. Tässä vaiheessa on suositeltava katsoa, että se tulee vielä se vinssi oikein päin. Ja senhän voi laittaa jokainen miten päin vaan haluaa, mutta saatan laittaa sen näin. Kato, siihen se istuu. Täällä on semmoiset sentin nysät tuli tänne ja siinä olisi voinut laittaa toisenkin päin tämän pultin, ei jos tarvittaa yhtä peltiä käyttää pois, mutta mä ajattelin, että mä haluan tälle puolelle nämä mutterit, niin haluan tälle puolelle mutterit. Sitä kun kalastaa yksin pääasiassa aina, niin nyt on vähän niinku kaverikin tässä. Sähkövinssi. Muuta kaveria mä en kalareissuun tarvi. Kiristellään mutterit kiinni ja sitten kokeillaan kohta miten tää toimii. Meniköhän tuo väärinpäin? Eli nyt on sähkövinssi ja sitten on vielä käsikäyttöinen vinssi täällä. Eli kun sähkö loppuu joskus aina välillä se pääsee kalareissulla loppumaan, niin saadaan tällä nostettua sitten tuo. Ja ei näihin sähkökoneisiin niin paljon voi luottaa, että siellä aina joku ongelma saattaa tulla. Voi olla, että loppuu kaukosäätimestä batteria. Sittenhän tää on ihan käyttökelvoton laite. Sitten me luetaan ohjeita, että miten tää käytetään. Irrota kytkin kiertämällä nuppiasentoon clutch out. Missä on clutch out? Mikä kytkin? Täällä mitään kytkintä on. Mikä tämä? Ei toimi. Oho. Kato! Nyt siinä tulee virta. Piti laittaa virta päälle tähän kaukosäätimeen ensin. Siis tuossa on ilmeisesti joku kytkin, mä en tiedä oikein. No nyt se liikkuu. Näin. Se äsken oli vähän jumissa. Eli me saadaan tämä kiinnitettyä, kato tänne. Tosi kätevä, kun on 2 tämmöistä lenkkiä. Sitten meidän pitäisi saada takaisin tuo kytkin tonne. Noin. Eli me voidaan vettää tavallaan vaijeri tuonne ja sitten kun me painaan tästä in. Nyt se vettää tuo venettä. Sehän toimii. Joo, eli näin se toimii. Tästä kun veitän, niin se vapauttaa tuon. Nyt se on taas jumissa. Mikä vika siinä on? Nyt se on taas. Se menee välillä jotenkin jummiin tuo. En tiedä. Varmaan uuden karhia, kato. Se päästää tuolta vaijeria ja tuo napsaataan tuonne paikalleen. Niin näin se toimii. Nyt tuohon vaihdetaan erilaiset liittimet. Saadaan se pikaliittimellä vaikka tuonne. Ja sitten tänne mun pitää ostaa pikaliittimet, että mä saan sen aina pikaliittimellä tänne kiinni. Eli tuo mööpeli kiinnitään nyt peräkonttiin johonkin sinne reunaan ja sieltä saadaan sitten piuhat tuonne laitteelle. Nyt mä ajattelin, että mä vaihan tämän teräsvaijerin tilalle tämmöisen Dynema-köyden. Tässä oli vetoilujutta. Se oli vähintään 1,5 tonnia. No, se oli paljon enemmän kuin tuossa vinssissä. Vaihdetaan tämä tilalle, että on myöskin ehkä mukavampi käyttää. Eli mä vapautin tämän täältä ja sitten pyöritin auki. Siellä on kuusiokolo mutteri tossa. Pyöräytään se auki sieltä ja vaihdetaan eri köysi sinne. Nyt siellä on toinen köysi paikalla ja ei muuta kuin lähdetään kellailemaan tämän sisälle. Tässä kaukosäätimessä on automaattinen katkaisu, eli tämä kytkee virran pois tästä, ettei lopu patteri. Pidetään pohjassa virtanappia, syttyy punainen valo tuonne ja tästä sitten kelataan. Tuota ei vedetä ihan päätyyn asti, vaan irrotetaan tästä. Ja mä kiinnitän tämän. Se tulee tuohon ja tämän voi kiinnittää vaikka tuohon silimukkaan. Sehän nyt ei vissiin ole mikään virallinen kiinnityspiste. Mutta mä oon täältä sitten takkaa vetänyt yhden liinan yli tuosta ja se on kyllä siinä pysynyt. Jos mä lähden pitemmälle reissulle, niin mä pistän tästä toisen liinan vielä yli. Eli kyllä se käytännössä tuolla pysyy kiinni tuolla. Et se on sitten niin 2 paikkaa normaalisti kiinni. Mut tämmönen. Siinä oli vinssin kiinnitys ja mitä seuraavaksi?
Täällä on sitten autotallissa, kun mulla alkaa nämä airot olla vähän huonossa hapeessa, niin kuin näkyy. Vähän on tämmöistä lohkeamaa täällä. Mä tein uudet. Tää lapa on vielä vähän reilun kokoinen, mä pyöristelen tätä. Mutta tää on niin kuin höylätty ja hiottu. Ei ole ihan täydellinen pinta, mutta se riittää. Ja mä kyselin teiltä Instagramissa, niin aika moni oli sitä mieltä, että tervaa kannattaa laittaa. Tervalla kannattaa käsitellä. Ja sitä näytti Motonetissä olevan, olisiko se ollut 13 € litran purkki, ja se varmaan riittää aika hyvin. Ja mä teen lisäksi vielä toiset airot myöhemmin. Mulla on kumpaankin veneeseen omalaiset airot. Eli siitä syystä omat airot kummallekin veneelle, koska tämä perinteinen hankain, mitä suomalaisessa soutuveneessä on, niin se ei mene tuohon Jon Boatin hankaimeen. Tuossa on pienempi tuo kolo ja pitää sitten aina vaihtaa tämä hankain tästä erilaiseen ja se on vähän turhaa säätöä, niin sama tehdä sitten vielä uudet airot. Tähän mä olen sitten miettinyt, että pitäisi tehdä joku reunataso tänne. Mielellään vähän sitä laatikkoa. Eli voisi tuolla reunassa olla semmoinen laatikko. Se voisi jopa olla umpinainen laatikko, mihin mahtuisi vähän kalavehkeitä sisälle. Mutta mielellään kevyt, eli se pitää sitten alumiinista tehdä. Mutta ainakin joku semmoinen taso mielellään tähän, pitkä taso, mihin saisi kalamittatarran päälle. Ja sitten siihen saisi vähän kalavehkeitä ja sädejä ja mitä nyt romua tulee tarvimaan, niin se voisi olla tuossa reunassa semmoinen. Nythän mä oon tuossa keskipenkillä mittaillut kalat. Ja tämä kyllä hyvin riittää tässä. Eli täältä puuttuu reunasta niin semmoiset tasot, mihin voisi laskea vähän tavaroita ja ne pyörii sitten tuolla niin lattialla ja se ei ole kovin kätevä. Tähän voisi upottaa myöskin semmoiset vapaat telineet. Mulla nyt on tämmöiset ollut tässä. Nämä ei ole mihinkään haueuisteluun, ei ole hyvät. Nämä on tämmöiset, jos pienempiä vesiä kiertelee, ahaventa uistelee, niin siihen sopivat telineet. Ja tuo jalusta on semmonen, jos kauppasä käyt maksaa, niin se on maksupääteautomaatin jalusta. Löysin semmoista romuliikkeestä noita ja ei ollut kyllä kalliita. Ja jos tulee oikein lohta tai haukea lähtee uistelemaan, niin tämä varmaan repiää irti täältä. Siihen hommaan ei kannata luottaa näitä. Tuo voisi kyllä upottaa semmoisen telineen, mikä kestäisi kovempaakin vetoa. Pyöriä reikä ja teline sinne. Tämä on kans sitten tää penkki tämmönen. Siellä on joku laakerisysteemi tuolla. Se on jotenkin jäykkä. Mun pitäisi täällä alkaa katsoa, että miten mä saan sitä vähän herkisteltyä. Tässähän oli penkki, semmonen tasainen penkki aikaisemmin. Mä pistin tämän tilalle ja se on kyllä ollut hyvä, mutta se ei tunnu enää kääntyvän. Täällä alkaa sitä tutkia ja öljyä ja rasvailee sieltä noita. Siellä on vähän laakeria ja jotakin muuta tämmöistä, niin pitää ne laittaa kuntoon ja semmoista. Seuraavaksi meidän pitäisi käydä ostamaan tervaa ja sitten ne pikaliittimet tuohon. Seuraava homma on lähteä ostamaan tervaa airoihin ja sitten ne pikaliittimet siihen vinssille, mutta ennen sitä grillataan vähän kasleria, koska mulla on niin nälä. Eli tässä on huikea 40 € grillisetti. Sen verran olen tästä maksanut. Tää on ensimmäinen kaasugrilli, mikä mulla on. Ja hyvin se on pelannut siinä käytössä, missä se on meillä ollut, eli ihan on grillattu. Tässä olen ostanut kuule Atrian kasleria, ison könti, viipaloin, maustoin sen ja laitoin pakkaseen ihan sen takia, kun sitä tuli kerralla silloin niin paljon, niin en mä kaikkea heti paistaa, niin nyt nämä on ollut pakkasessa ja tuossa pari tuntia sitten heitin altaaseen semmoista keskimääräistä vettä, eli se mitä tulee sitä hanan keskeltä ja tää kellu siellä ja nyt ne on sulanut, aletaan niitä paistaa tuossa. Näitähän voisi myöskin vähän pieksää semmoisella nuijalla, mutta mä ajattelin, että kokeillaan nyt näin. Sen pitäisi näinkin kuulemma onnistua. Jos ei onnistu, niin sitten ei onnistu. Tuohan vakuumihomma on siitä hyvä, että sä voit laittaa pihivin sinne, vakuumoit sinne ja heität marinaadia. Annat olla sen siellä vaikka vuorokauden ja seuraavana päivänä paistelet. On hyvin marinoitunutta lihaa sitten. Tässä on semmonen sopiva annos. On siinä ehkä 2. Mutta katsotaan miten ne pallaa siihen ja laitetaan luukku kiinni. Joku saattaa ajatella, että mä syön pelkkää kallaa, mutta kun ei sitä tuu niin paljon sitä kallaa, niin pakko käydä ostaa välillä muutakin. Toisaalta mä en tiedä, joku siian kasleri, niin onko se yhtä hyvää kuin tuo. Kyllä tuo melkein joskus olisi mukava maistaa kunnon lihaa, mutta ei ole vielä löytynyt semmoista
A5. Olisi mukava oppia paistanakin kunnon pihiviä, mutta pitäisi ensin vähän niin nähdä se, että miten se homma hoituu, niin voisi sitten niin oppia sen. Kyllähän videosta aina oppii, mutta olisi hauska nähdä, kun joku mennä tavallaan liveenä katsomaan, kun joku paistaa kunnon pihiviä. Lämpötila grillissä nousee. Tää on Ferrarin grilli, kun siinä on tuonne Ferrarin Mustangin kuva. Oho, on se Mustangi. Ai, täällä tulee hyvät tuoksut. Unohdin salaatin tehdä. Joutuu vissiin syömään pelkkää pihiviä. Vähän käänsin noita ja sivelin pintaan tuommoista öljyä, niin se ei silloin palaa kiinni tuohon niin herkästi. Näistä tulee tosi hyviä, kun heittää uuniin. Tämmöisen pihivin laittaa kuule pellille siihen ja joku 1,5 tuntia antaa olla, niin tulee muuten pehmeätä lihaa. Sitten siellä on jotkut ammattikokit miettii, että ei tuo kunnon lihaa tommonen porsas. No ei ookaan. Se on se, mitä minä osaan paistaa. Mä vähän maistelin ja aukoin näitä. Piti kokeilla, että onko ne kypsiä. Mutta kyllä ne on. Annetaan niiden olla siinä ja ne saa pikkuhiljaa kypsyä. Täältä laitetaan meidän salaatti tuonne vielä. Eli siellä on tomaattia ja semmoista yrttituorejuustoa sisällä. Nämä on hyviä. Ja nyt ne saa siinä kypsyä semmoisen 10 minuuttia. Siellä alkaa tomaatitkin olla valmiita. Nämä on tämmöisiä, menee pehmeäksi, niin ne on silloin hyviä. Tommosen lihan kanssa tosi hyvä tämmönen hunajasinappi. Se ei nyt kovin hunajainen, mutta se ehkä tuo sinappi on siinä. Se tulee vähän semmoista makua. Vähän niin kuin dippinä menee täällä. Eli dipataan tuolla. Hyvä on. Tää tuorejuusto tomaatti, tää on niin hyvä, että voittaa joka ikisen makkaravalmisteen, mitä kaupasta saa. Kannattaa kokeilla tuorejuusto tomaatteja. Lidlistä semmoista yrttituorejuustoa, mikähän se on. Lukeeko sinne Kavabel siinä kannessa? Tuo on hyviä. Miettikääpä, jos olisi semmonen hahmo, joka tykkäisi paljon syödä tämmöstä, niin jättää hiilihydraatin pois ja syöt pelkkiä tämmöisiä rasvaisia pihiviä ja kaikkea muuta, niin alkaa paino tippua. Normaalisti tulee syötyä salaattia aika paljon, mutta nyt ei jaksanut sitä alkaa tekemään, kun ajattelin, että grillaanpa nämä ja syö sitten toisella ruoalla vaikka salaattia tänne. Mutta se on hauska jättää tuo hiilihydraatin pois. Heti kun sä oot syönyt, niin sä voit lähteä saman tien vaikka juoksulenkille. Mä kävin jostain tervaa, eli tämmöistä vanhan ajan puutervaa. Maksoi 14 € ja onhan se hinnoissaan, mutta tää on ollut arvokasta tavaraa ennen vanhaa. Tämän varassa Ouluakin rakennettu joskus. Ja täällä on tämmönen vaaran merkki. Terva on vaarallista. Voi aiheuttaa allergisen ihoreaktion. Sitä on käytetty aika paljon aikoinaan, mutta nykyään vähemmän. Ja, mä luin tuolta netistä, niin tää kannattaisi lämmittää etukäteen. Me laitetaan se tuonne ja sitten me laitetaan sinne kuumaa vettä. Tää nyt on niin kuumaa, kun sieltä hanasta tulee, eli jotakin 55-60 asteen kieppeillä ehkä. Annetaan se siinä olla semmonen varttitunti ja lähdetään sillä aikaa levittelemaan nuo airot tuonne pihalle ja katsotaan, että missä me voitaisiin ne käsitellä. Tuo airot valmiina siinä. Kädesi jätetään tervaamatta. Tuosta eteenpäin tervataan ja tuonne pistiin sitten reijän valmiiksi. Siitä tulee meillä pultti läpi hankaimille ja päästään sinnekin vähän laskeen tervaa. Ja siinäpä se on. Lähdetään katsoa, onko meidän terva lämmintä. Tää on nyt ollut tässä semmoisen varttitunnin ainakin. Tuntuu pehmeältä ja eiköhän se ole vähän lämmennyt siellä. En tiedä minkä verran tää kuluu. Mä nyt kaatoin tämmöisen kahvikuppiin tätä ja kyllä tää lämpimältä tuntuu. Lähdetään sitä levittää ja haetaan tuolta lisää sitten, jos tarve vaatii. Levitään sitä tällä. En tiedä onko tää paras, mutta eiköhän me tällä saa terva levitettyä. Katsotaan miten se onnistuu. Onhan tää melko jäykkää, sitä pystyisi vähän ohentamaan, mutta vedetään tällä. Eipä tässä mitään, levitellään ja annetaan hyvin kuivua ja katsotaan miten se lähtee toimimaan. Hyvä väriset tulee. Ja tuoksu on hyvä. Se jää tuohon keskelle, kun mä otin varmaan vähän liikaa, jää tommonen isompi köntti tuohon, mutta ei se mitään, kyllä se siihen kuivuu. Näin se etenee. Nyt on airot tervattu ja alaosa jätettiin tervaamatta. Ne saa tuossa kato kuivua pystyssä ja semmoset niistä tuli. Hankaimen reijät on, mä ajoin tuonne tervaa läpi ja se paluu toiselle puolelle ja sitten kaatoin toiselta puolta vielä vastaan. Niin sielläkin on sitten tervaa. Semmoset.
Tervaa meni noin puoli kuppia, eli sillä on puolet jäljellä. Eli olisiko sitä mennyt joku desi ehkä tuohon. Tuosta litrasta riittää aika pitkäksi aika, ja mä en tiedä onko tuo joka keväinen homma tuo veneen jotain airojen tervaus, mutta eipä se nyt montaa tuntia mene aikaa, jos niitä tervaillaan. Mutta mä ajattelin, että jos mä teen toiset, niin tehdään niillä joku toinen käsittely. Siellä oli muitakin ehdotuksia, no Instagramissa oli, mutta sitten netistä se oli jotenkin pellavaa juttua ja tämmöisiä seoksia. Siihenkin tuli tervaa siihen seokseen, mutta siinä oli pari muutakin ainetta vielä lisäksi. Ja en tiedä, sitähän voisi testata, tehdä toiset vielä ja katsoa, että kummin niistä kestää pitempään ja näin. Mutta no, mutta jatketaan eteen. Mutta hommat alkaa pikkuhiljaa olla kuosissa. Mä en Motonetista löytänyt semmoisia kunnon liittimiä tuohon Vinssille. Trukkiliittimiä oli, ne maksoi 12 euroa kappale, niin niistä olisi tullut hintaa sitten. En tiedä kuinka monta kymppiä pelkistä liittimistä, niin en sitten ostanut. Mä kehittelen joku toisen ratkaisu siihen, jonkun pikaliittimen ja sitten meillä toimii Vinssit ja muut systeemit. Mutta palataan ensi kerralla seuraavalle videolla. Mä lähden seuraavaksi käymään Oulujoella iltakalassa. Lähdetään kokeilemaan, tulisiko se siikaa tai jopa taimenta. Palataan sitten seuraavalla videolla. Kiitoksia, moi!